olla mun eka viikko takas Jenkeissä ja samalla mun eka YouTube-video. Mä oon ihan super pitkään miettinyt YouTuben aloittamista. Mä ajattelin, että tää olisi sopiva aika, nyt kun me ollaan taas takas täällä Jenkeissä, niin kuvaa tällainen My Week. Tänään on siis tiistai. Me tultiin tän edellispäivänä. Mä oon pari ekaa päivää oikeastaan vaan purkanut ja laittanut tavaroit paikoilleen. Kassu on itse asiassa just hallilla, tai heillä on jotkut lääkäritarkastukset siellä, ja mä ajattelin, että mä alan kokkaa meillä nyt illallista. Huomenta vlogi. Mä heräsin just ja kävin hakemaan alhaalta kahvia heti. Mä oon tekemään mun ihonhoitoa ja sit mulla alkaa kohta terapia. Siis mun hiukset on niin likaset, mun piti pestä nää jo eilen, mutta sit mä tajusin, että mä oon tänään menossa sellaiselle heat-tunnille. Se on vähän niinku Tribe, niin ne menis yhtä likaseksi heti sen jälkeen, niin mä ajattelin, että mä venytän vielä tämän päivän. Siis puuro on oikeasti sellainen aamupala tai ruoka ylipäätään, mihin mä en vaan kyllästy. Mä oon syönyt tätä varmaan 15-vuotiaasta asti ja tää on joka kerta ihan yhtä hyvää. Mä laitan tällaista vaniljamakusta kreikkalaista jogurttia ja sit mansikoit sinne. Ja sit mä sekoitan myös tällaista maapähkinävoin jauhetta tonne, niin tulee ihan superhyvä. Kassu tuli just kotiin hallilta, niin mä tein hänelle nopeasti lounaan ja sit mä lähden ton treenille. Mä ajattelin, että mä tekisin avokadopastaa ja laittaisin siihen vähän kanaa, koska meiltä jäi eiliseltä yli kanaa. Nyt on treeni tehty. Mulla on muutama juttu, mitä mun pitää ostaa, niin mä ajattelin käydä tossa Targetissa hakemassa ne ja sit mä ajan kotiin.
Mä teen tässä just mun aamurutiini, kello on joku 7:30. Mulla on 11:30 pilates varattuna. Mä ajattelin, että mä syön aamiaista tässä kotona ja editoin ehkä pari videoa. Ja sit mun pitää käydä Sephorassa, niin se on siinä pilatespaikan vieressä sopivasti, niin mä ajan siihen. Me ollaan tänään illalla menossa Kassunkaan baseball-peliin, mistä mä oon ihan superinnoissani. Täällä on siis sellainen joukkue kuin St. Louis Cardinals, jotka pelaa NBL, onko se sellainen se liiga, no mut kuitenkin, niin ne baseball-pelit on aina tosi hauskoja tapahtumia. Okei, nyt mä lähden ajaa sinne Sephoraan ja sit mä menen pilatekseen. Mulla on siis rehellisesti niin monta juttua, mitä mä tällä hetkellä haluaisin Sephorasta, mutta mulla on myöskin niin paljon kosmetiikkaa, että mun on vaikea perustella, että miksi mun tarvitsisi nyt ostaa sieltä yhtään mitään, paitsi mä tarvin dödön ja kulmakynän. Okei, eli mä ostin siis tän Benefitin kulmakynän. Tää on ihan superhyvä. Tää saa tehtyä sellaista tosi aidon näköistä ohutta karvaa. Ja sitten tän Donna Karanin deodorantin. Tää on mun lemppari. Onko se sinun lempparipaikka? Ollaan lähes pian sinne baseball-peliin ja mä kuvaan samaa TikTokia testivideoa Lumenen uusista meikeistä. Eli mä laitoin siis tän Lululemonin pinkin hameen ja topin, mikä on brändi Melvillestä. Ja sit mä otan vielä pinkin laukun, niin mä oon ihan tällainen koko pinkki. Suunnassa potenssi lapsen. Mä oon just lähes pilatekseen. Mä en tuossa aamulla halunnut kuvata, kun Kassu lähti tänään aika myöhään hallille, niin halusin nauttia yhteisestä aamusta. Okei, siis toi tunti oli niin rankka. Mä oon aivan poikki ja mulla on myöskin niin hiki. Siis tää auto on ollut tässä parkkiksella auringossa. Täällä on oikeesti varmaan 40 astetta. Nyt mä menisin ruokakauppaan. Mä ajattelin, että mä tekisin tänään ehkä lohta. Siis täällä on niin helppoa, kun ei tarvitse punnit mitään kasviksi. Ja sit Suomessa mä aina unohdan punnit kaikki ruokakaupassa. Jenkeissähän ei oo kermaviiliä ollenkaan. Tällainen sour cream on ehkä kermaviiliä lähinnä. Niin mä teen tästä sellaisen kermaviilikastikkeen sillä kalalle. Yksi juttu, mitä mä rakastan täällä, on kaikki erilaiset kastikkeet. Siis täällä on niin paljon kaikki eri. Tää PPQ-kastike on Kassun ihan lemppari. Mitäs mä ottaisin tällä kertaa? Mä voisin ottaa tän Hanin ja sit Hot. Ja pitäisikö vielä testaa tää Roasted Garlic? Okei, nyt mä luulen, että mulla on kaikki. Mä kävin just suihkussa ja söin lounasta ja nyt mä alan tekemään mun kirjanpitohommia. Mä haluaisin jonkun uuden treenitopin tai sellaisen niin kuin urheilutopin. Niin mä ajattelin, että mä voisin käydä joko Lululemonilla tai Alolla. Mä katsoin äsken lämpötilaa, tai siis lämpömittaria, niin täällä on 34 astetta. Eli ei ihme, tuntuu vähän lämpimältä.
Täällä on ihana rauhallista, siis välillä täällä on ihan super paljon ihmisiä, varsinkin viikonloppuisin, mutta nyt on ihanaa, ettei ole ihan täyttä. Oho, kattokaa siis mikä jono tonne Apple-kauppaan on. Varmaan nyt kun toi uusi iPhone on tullut. Tuolla oli vaikka mitä kivaa, ihan siis super kivoi, kaikki uusia juttuja, mutta ei yhtään mitään sellaista, mitä mä etein. Siis jotenkin noista topeista oli tosi tylsiä värejä, tai ei mitään sellaisia, mistä mä olisin tykännyt. Niin, nyt jäi toistaiseksi kaikki kauppaan ja mun pitää mennä Alolle käymään joku toinen päivä. Toivotaan, että siellä olisi enemmän jotain toppeja. Muut kassu laittoi just viestiä, että se lähti golfista kotiin, niin mä ajan nyt kanssa kotiin ja teen ruokaa. Ja sit mä luulen, että me vaan chillataan loppupäivä. Kassu lähtee huomenna Dallasiin, niillä on eka harkkapeli, niin mä oon sit yksin huomenna kotona. Siis mä rakastan näitä. Mä teen nyt ton ruuan, eli perunamuusin ja sit mä laitan ton lohen vaan uuniin ja teen sille ton kermaviilikastikkeen. Siis mä en osaa oikeesti käyttää tätä kameraa. Hello? Hello? $105 taas toin tälle perheelle. Tein mun ihonhoidon ja nyt mä oon lähes treenaamaan. Kassu on tosissaan siellä Dallasissa tänään. Ja nämä päivät, kun se on jossain pois, niin on aina mulla sellaisia, että mä pystyn keskittyä kaikkiin mun omiin juttuihin. Tänään mulla on aika paljon kaikkia hommia. Mä ajattelin, että mä pitäisin sellaisen kunnon self-care-päivän. Meen kylpyyn, kuorin koko kropan. Laitan jonkun ihanan hiusnaamion ja kasvonaamion. Mä tarvisin tähän autoon sellaisen, tiettekö, pidikkeen, että pystyisi laittamaan tätä kameran ja sit vois samaan aikaan puhua kun ajaa. Mut joo, mä lähden nyt tonne treenille. Mulla ei ole siis yhtään sellainen olo, että mä jaksaisin. Se kestää vielä niin kuin kokonaisen tunnin. Mut joo, nyt mä tsemppaan ja kerään itteni ja menen tonne. So like I'll do Monday, Natalie had a ihan super introvertti. Siis mä rakastan olla yksin ja se on hauska kun multa usein kysytään. Tein töitä ja otin illan vaan rennosti. Yksi asia mussa on, että mä oon ihan super introvertti. Siis mä rakastan olla yksin ja se on hauska kun multa usein kysytään, että eikö se ole yksinäistä, kun kasvu on pitkillä pelireissuilla, mutta siis oikeesti päinvastoin. Mä nautin niin paljon siitä, että mä oon yksin kotona. Mut joo, mä söin just aamiaista ja meillä alkaa itse asiassa kohta Julian kanssa live TikTokissa. Mut mä luulen, että mä voisin itse asiassa lopettaa tämän vlogin nyt tähän. Tätä on ollut ihan super hauska, mut jännä kuvata. Mulla on tosi paljon ideoita kaikista tulevista videoista, niin jos sua kiinnostaa seurata enemmän mun arkea ja elämää täällä, niin tilaa tää kanava. Ja olisi ihanaa, jos kommentoisit. Kaikki palaute ja ideat on tervetulleita. Mut hei, kiitos ihan super paljon, että katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!